Ei vittu, mä en ostanut shieldeä huppista. Sua käppitys. Okei. Mä luulen, että oli vittu Spike Rassi. Tai reppis. Kattokaa mun skiniin. Aika kattokaa ne. En mä voi. Hyvä nemnikki. Liikkeet. Se varmaan vielä reloadas, mä luulen. Mä oon vielä Hetka, don't get stabbed. Bad way to go. Bad way to go. Jos te olisitte kaloja, niin mitä kaloja te olisitte? Lohi. Kala. Delfiini. Lohi. Delfiini on kala. Ei niin, se on valas. Mä oon semmoset niikisäkäs, mutta ok. Strasismi. Mutta jos saisit lohi, syrintä. Niin sut syötäis varmaan aika nopeesti. Toi oli kala. Mitä? Vittu, miten ärsyttävästi mä kuolin. No voi vittu. Julmaan kuviin. Mä defusen. Defusen. Anna kuole. Missä se on? Mä en tiedä, että tää voi defusen. Toinen raja. I belong here. We all belong here. Älä näks ulttaa. Vittu tänne ulti. Ei mulla ulti. Mä en tehnyt mitään. En mäkään. Mä oon kuollut 2 kertaa. Same. Tää silti ulttaa. Täällä ne on. Miten? Miten? Vittu! Oho, vittu mä ammutin blindina päähän. Aha, mä kuolin. Spike planted. Almost out. Uh-huh. 10 HP. Almost got me. Last round in the half. Nah. No point saving. Buy it all. Go, go, go! I'm out of here. Yeah, that's a heavy to sit on me. Go, go, go! Yeah.
Niin kyllä se ottaa flashan myöskin tän. Flashaa kaikki. Flashaa kaikki. Te voitte lähteä ulttaa. Jep. Kaa, mikä rauni kuitenkin. Joke's over! You're dead! Aha. Mä kuolin. Fight move! On tää. Joke's over! You're dead! Zapped! Enemy A! Oh! Joke's over! You're dead! Joke's over! You're dead! Jahtaa molemmat tätä täältä aikaisemmin. One enemy remaining. 30 seconds left. Spike down A. Last player standing. Still in the lava bit. Stop us a classic kill. Yep. 10 seconds left. That was fun. Switching sides. Kill them before they kill us. Voi hakkaki. Mies mennä? Läks juoksukisa? Ei. Okay. Okay. Täältä takaseen oot tonne toisen sen. Noniin. Hei, kuka? Joku se noi! Mä hidastan. Sä silti hävisit, Keko, mitä emmetti. Aha, winner, winner, chicken dinner. Mä blokkaan. Mä ihan tosiaan sun tää. Okei, alkaa. Okei. Quick feet, quick trigger. Quick feet, quick trigger. Go, go, go! Shortcut! Enemy B! Take this! Watch out! Take this! Watch out! Ay, kuka yritti tunnaamaan? Reloading! Ai, mä vittu kuolin meilmas! Ei kun se olikin joku fiiliksi. Ei tää, never mind. Mut mitä voin? Watch out, enemy A. Back off. Kyllä. Kata tää pittua. Kyllä. We did that. Lola, I know you'd be proud. Match point. They're a mess over there. Mitä helvettiä? Come on! Tää on yksi roundi jäljellä, come on! Mitä vittua? Miks täs vois... Surrenderaa vittu, niinku mitä hemmettiä, yksi roundi jäljellä. Ja miks? Oi, minä olen paras neon, jes, hyvä! Etkä ollu? En ollukaan, mä olen paska. Mä olen paskin.